Saipaa liittyvän jutun tästä näin. Miten eilinen pelissä kävi, kun minä olin itse sitä katsomassa sitä peliä eilen. Niin. Ville Meskanen ilmiliekeissä on otsikko. Saipa johti jo 5-0, mutta Ilveksen ahdistellessa puntti ehti hetken tutista niin joukkueelta kuin päävalmentajalta. Päävalmentaja Hämäläiseltäkin, no totta kai. Liigasyksyn yksi puheenaiheista on ollut maalimäärien pieneneminen. Saipa on osallistunut talkoisin alkukaudella pelaamalla vähän maaotteluita, mutta kisapuiston lauantai-illassa tilastoa rukattiin kerralla kuntoon. Keltamustat kaatoivat sarjan suurin kuuluvan Ilveksen tapahtumarikka. Pelissä lukemin 6-4. Hyvä Saipa. Saipa johti puolivälissä kamppailua peräti 5-0 ja näytti laskettelevan helppoon voittoon, mutta Ilves aiheutti kovalla kirillään punttien tutinaa niin katsomossa kuin kentällä. Kovaa luonnetta viimeisen viikon aikana osoittanut Saipa oli kovassa paineessa loppuun asti. Työteliäs ja uhrautuvaa selvinen lopulta kuivin jaloin. Voitto oli joukkueelle 3. perättäinen. Saipa ei ole vielä Ville Hämäläisen päävalmentajuuden aikana tappiota kokenut. Mielenkiintoisen asetelman valmentajien taistoon toi se, että Ilves ja Saipa ovat ainoat tällä kaudella valmentajaa vaihtaneet joukkueet. Tamperelaiset tekivät sen ollessaan liigakärjessä ja lappeenrantalaiset kärvistettyään liigajumpana. Sijoitus ei ole muuttunut, mutta viimeiseen pudotuspelipaikkaan on enää 4 pistettä matkaa. Ensimmäisen ja toisen erän kaavat ovat pitkälti samanlaiset. Ilves vei erän alkupuolen pelillisesti, mutta Saipa teki maalit avauserässä. Meskanen onnistui ylivoimalla 2 kertaa luutimaan maalin edustalta kiekon ohi Jakub Malekin. Siivittäin Saipan 3-0 johdossa erätauolle. Hyvä Saipa. Meskanen hankittiin Saipaan maalin tekijäksi KK:sta, mutta alkukausi oli ollut tehojen puolesta tuskainen. Tiistaina hän vihdoinkin onnistui tekemään kauden avausmaalinsa ja lauantaina niitä oli kerralla 3 lisää. Ehkä kova työ loppujen lopuksi palkitaan. Omasta mielestäni olen ihan hyvin vetänyt, vaikka tulos on kaartanut. Tänään tuli maalit taas vähän helpommalla. Ylivoimassa olin eka kertaa ikinä roolitettuna maalin edustalle ja näytti hyvin toimivan. Hän sinetöi kypärätemppuun ja toisessa erässä alivoimalla. Läpiajon päätteeksi napakka rannenlaukaus painui ohi Malekin ja maali luisteli Marek Lankueri. Hän ehti olla tolppien välissä vain hieman yli minuutin, kun Gustav Ohlöö avasi maalitilinsä liigassa siirtää Saipan 5 maalin johtoon. Tässä kohtaa ottelu kisapuiston 3-0-8-4 katsoja intoutui huutamaan joukkueensa nimeä, mutta hiljaisuuteen ei ollut pitkä matka. Erään lopulta Dominic Masin ja Jarkko Parikka kavensivat Saipan johtoa. Vapeutuneisuus katsomossa muuttui takaisin jännitykseksi. Tuntui, että vähän helpolla päästiin puoliväliin saakka ja sen jälkeen mikään ei tullutkaan enää helpolla. Ehkä saatu lisää ja näkyvyyttä peliin, Meskanen arveli. Pientä helpotusta Saipalle toi Valtteri Ojantakainen heti 3. erän ensimmäisessä vaihdossa.
Langenhammer ilmaisi rannelaukauksen luvattoman helposti ja antoi kotijoukkueelle lisähappea. Parikka ja Jani Nyman tekivät hetken päästä kaksi pikkumaalia. Pikamaalia. Ja siitä seurasi Saipan vaikein jakso. Joukkue oli erittäin jännittynyt tekemällä kiekollisena helppoja virheitä. Ryhmä löysi pelirohkeutensa uudelleen viimeisillä minuuteilla Ilveksen monta minuuttia päälle. Niin joukkueelle kuin nuorelle valmentajalle meinasi vähän jänskä tulla. Kuusi tehtyä maalia ja voitto, jota pitää arvostaa tosi korkealle. Tosi ylpeä ryhmässä siitä, että oli yli 3000 ihmistä tällä katsomassa. Saipan päävalmentaja Ville Hämäläinen tuumasi. Meskasen lisäksi tilastosta pomppaavat esiin alku ulkomaalaisvahvistukset. Hyökkäjä Jakeb Desimnou ja puolustaja Aaron Irving kirjautuivat tilastoihin 3 syöttöpistettä. Georg Moron viikkoja kestävän loukkaantumisen vuoksi Kärpistä lainattu puolustaja Taneli Ronkaisen saalisti syöttöpisteen ja kirjautui heti Saipan suurimman peliajan 21.59. Maali on maailman paras lääke, kommentti Vesa Salmiselta. Valmentajan vaihtaminen tuo usein yhden pelin voittoboostin, mutta Saipa yllitti toisen kynnyksen, kun se selätti Kärppien perään myös Jybin. Yskähteli, mutta selitti. Ilvesottelun avauserä oli jo ylivoimaisesti Saipan tehokkain esitys koko syksyä. Ja lopputulos hyvä, joka vaikka melkoisen seikkailun jälkeen lopulta tulikin kunkuvana. Kuvan muutokselle Ville Meskasen latasi 2 ylivoimamaalia ja alivoimalla 3. maalintekijäksi. Hankittu entinen Ilvesläinen pudotti dinosauruksen selästään edellisestä pelistä kauden ensimmäisellä osumallaan. Ja jatkoi lauantaina onnettainen kyydissä maalia parempaa itseluottamuksen. Palauttaja ei keksittykään, anteeksi minä vierasin. Mitä Ville Hämäläinen Saipan tekee paremmin kuin Pekka Virran? Saipa ainakin kaartelee vähemmän ja menee suoraviisemmin maalille. Ei pyöriskele omissa karvaajaa odot. Ja purkaa jos ahistaa. Vähän huonon paikoista saa laukua ilman todennäköisyyksien ynnäilyä. Tulostaululle kelpaavat myös räkämaalit. Yksinkertaistettuna Hämäläisen kiekossa pelaajat ja pelitapa näyttävät kohtaavan paremmin kuin Virran kiekossa. Pelaajille sanellut askelmerkit ovat ehkä vähemmän yhtenäisiä. Viisikkona pitää mennä, mutta yksilöille luottamus on aina vahva perustus onnistua. Antaa mennä vaan, Saipa, kun vihdoin hyvältä tuntuu, kyllä. Ja tässä on sitten tämä ottelun ratkaisu. Saipa oli ottelun alkupuoliskon todella tehokkain. Ilves hallitsi peliä pitkin pätkiä, mutta Saipa teki maalit. Lopun tuskaisilla hetkillä joukkue pysähtyi kasaamaan itsensä ja pelasi viimeiset minuutit järkevästi pois kellosta. Kisapuiston tähti Ville Meskanen kuritti kasvattajaa seuraansa kypärätempun arvoisesti. 2 maalista syntyi ylivoimalla ja 1 alivoimalla. Illan lämäri. Kai jotakin kiekkojumalia on olemassa, kommentoi Ville Meskasen tällä viikolla auennettua maalitiliään. Niin, maalitiliään. Ville Meskanen vasen avasi kauden maalittilinsä edellisessä ottelussa ja lauantaina roiskahti oikein kunnolla, kun Saipan hyökkäjä rankaisi kasvattaja seuraansa Ilvestä 3 kertaa. Les Langers, Jakub Malek ja
ja ilmalentoon lähtevä Aku rätyy tilanteessa Meskasen saartaina. Joel Olkkonen pitää Ilveksen Eemeli Suomen poissa Niklas Westerholmin edestä. Saipan murhaavan alun jälkeen Ilves hiipi vielä taistelemaan voitosta, mutta kiri jäi vajaaksi. Oho, onko se niinku... Noi! Siinä on sitten Saipaa ihan... Oho, no tuo ei kyllä kuulu tuohon, mutta... Kattokee nyt Saipa. Siinä on Saipa, juu. Ei, täällä.